No niin, ole hyvä. Ei vaan kaikille, pikkuhiljaa varmaan valuu vielä porukkaa, mutta ei haittaa mitään. Ei haittaa mitään. Siinä on hyvä saada rauhassa kahvitella ja kuulla vähän mitä muutakin toimintaa tuolla esitellään. Hei vaan kaikille, minä olen siis Petra Särmäkari ja työskentelen Lahden Diakonialaitoksen Yhteisökärpänen hankkeessa yhteisökehittäjänä. Ja tässä teille on näkyvillä lukuja, jotka on pitkälti nyt onkin 3 vuodelta olevia lukuja, eli kyseessä on kehittämishanke, joka on ollut nyt käynnissä 3 vuotta ja hankekautta on vielä 1 vuosi jäljellä. Mutta tuossa on tuollaiset päivämäärät näkyvillä sen vuoksi, että toki tulokset, mistä nyt kerron, niin on näiltä 3 vuodelta. Yhteisökärpänen hanke on Lahden kaupungin ja Lahden Diakonialaitoksen rahoittama hanke. Ja hankkeen tavoitteena on Kärpäsen ja Metsäkankaan ja Liipolan alueen asukkaiden hyvinvoinnin lisääminen yhteisöllisin ja osallisuutta lisäävin keinoin. Hankkeen aikana on tehty kokeiluja myös Kiveriössä, mutta tosiaan Liipolassa on toimintaa ollut nyt vuoden ajan. Ja Kärpäsen ja Metsäkankaan alueella koko tämän hankkeen ajan. Ja tavoitteena on tosiaan mahdollistaa yhteisöllisyyttä eri-ikäisille alueen asukkaille. Eli kohderyhmänä on kaikki eri-ikäiset ihmiset. Ja pyritään vahvistamaan ihmisten toimijuutta ja osallisuutta. Toki yksinäisyyden vähentäminen on yksi tavoite ja hyvinvoinnin lisääminen. Tavallaan aika laajoja tavoitteita, mutta ihan pian kerron, että millä tavoin me ollaan pyritty näihin tavoitteisiin pääsemään. No, liikkeelle on lähdetty hyvin tavallaan nollasta, ihan ruohonjuuritasolta sillä tavalla, että työntekijä on lähtenyt Kärpäsen ja Metsäkankaan alueella kohtaamaan ihmisiä sinne, missä he ovat. Leikkipuistoihin lapsiperheitä kohtaamaan ja kaupalle ja kirjastolle ja muihin paikkoihin kohtaamaan ihmisiä ja kyselemään, että mitä sillä alueella kaivattaisiin, minkälaista toimintaa kaivattaisiin ja mitä he haluaisivat, että siellä kehitettäisiin ja mahdollisesti olla mukana kehittämässä. Ja paljon ihmiset mielellään ovat avautuneet siitä, että mitä kaivataan tosiaan omalle asuinalueelle ja jotenkin Kärpäsen ja Metsäkankaan alueella erityisesti ihmiset on lähtenyt tosi ihanasti mukaan kehittämään sitä toimintaa ja halunnut satsata siihen oman asuinalueen hyvinvointiin monella tavalla. Monet, kenen kanssa mä olen meidänkin kävijöiden kanssa siis jutellut, niin siellä asuu ihmisiä, ketkä on saattanut asua monta 10 vuotta sillä alueella, että he ovat jotenkin kauhean sitoutuneita ja semmoisia kotiseuturakkaita siihen asuinalueeseen liittyen. Ja heille on tosi merkityksellistä se, että siellä heidän lähellään on erilaista toimintaa mahdollista, missä niin kuin järjestetään ja missä heidän on mahdollista olla mukana. No, näiden ihmisten kohtaamisten ja toki eri yhteistyöverkostojenkin kautta muodostuu sitten erilaisia toiveita siitä toiminnasta, mitä alueelle haluttaisiin. Esimerkiksi lapsiperheet kuvailivat, että he on usein puistossa vaikka aamupäivisin, mutta siellä ei välttämättä ole ketään muita lapsiperheitä siihen samaan aikaan. Ja että he niin kuin jotenkin kohtaisivat mielellään toisiaan, mutta jotenkin, että ihan kuin he olisivat aina väärään aikaan siellä, että silloin ei ole muita lapsiperheitä samaan aikaan paikalla. Ja siihen tarpeeseen ollaan sitten vastattu sillä tavalla, että ollaan järjestetty leikkitreffejä perheille ja sovittu tietty puisto, missä tavataan, mihin aikaan, aamupäiväaika usein aika sopiva. Ja sitten sen lisäksi me viedään toki tarjottavaa sinne, kahvit ja teet ja pillimehut lapsille. Ja välillä, varsinkin kun Diakonialaitoksella usein on opiskelijoita ja
työkokeilijoita muun muassa mukana toiminnassa, niin yhdessä sitten välillä suunnitellaan ohjelmaa myös lapsiperheiden iloksi. Ja ei ole kauaa siitä, kun eräs vanhempi sanoi mulle, he on ollut mukana ehkä tämän koko ajan, ainakin yli pari vuotta toiminnassa, ja hän kuvasi, että tämä leikkitreffit on pelastanut meidät. Ja se oli minusta jotenkin ihanasti sanottu, kun ihmisillä on erilaisia haasteita elämässä, niin jostain ryhmästä voi muodostua tosi semmoinen kantava voima monella tavalla. No, toki eri ikäisiä on kohderyhmänä, niin yksi toimintamuoto on semmoinen korttelilenkki, joka on ikäihmisten lenkkiryhmä. Joka tiistai he lähtee liikkeelle Teemun talon edestä Kärpäsestä 9:30 ja he lenkkeilee tunnin ajan siellä Salpurin ihanissa maastoissa. Niitähän siellä riittää. Ja moni mainitsee, että se on semmoinen hyvä siinä mielessä, että on sovittu joku tietty aika ja paikka, koska silloin tulee lähdettyä liikkeelle. Eli yksinäisyys on myös niin kuin semmoinen selkeästi ihmisiä koskettava asia tälläkin alueella. Niin on porukka, mihin lähtee mukaan ilman, että on pakko jakaa myöskään mitään hirveän henkilökohtaista. Voi vaikka lenkkeillä vaan yhdessä ja saa päivään ohjelmaa. Ikäihmisiä kohdataan paljon meidän toiminnassa. Meillä on siis toimitilat Kasakkamäentie 8. Hyvät tilat, joissa on mahdollista järjestää erilaista toimintaa. Ja meillä on tämmöinen korttelikahvila torstai-iltapäivisin, jossa on paljonkin kävijöitä. Se on muodostunut aika lailla ikäihmisten kohtaamispaikaksi ja se on hyvin merkityksellinen paikka monille. Se on myös paikka, jossa voi osallistua toimintaan tekemällä pieniä vapaaehtoistehtäviä, jos niin tahtoo. Ja tämä on ollut semmoinen hyvin myös jotenkin tuntuu, että monesti ne tehtävät, joita ihmiset tekee, on hyvin semmoisia arkiselta tuntuvia, mutta niistä voi tulla tosi merkittäviä ihmisten elämässä. Kuten esimerkiksi meillä käy yksi semmoinen muistisairas ikäihminen, ja minä olin huolissani, kun aloitin tässä tehtävässä, että mä en osaa hoitaa viherkasveja, että ne ei ehkä selviä hengissä. Ja sitten hän pisti mulle viestin korttelikahvilan jälkeen, että minä voin huolehtia niistä, että mä voin kastella ne. Ja hän on nyt kastellutkin sitten niin kuin joka ikinen kerta, kun hän käy siellä korttelikahvilassa, niin hän kastelee ne kukat. Se on hänen tärkeä tehtävänsä. Liipolassa järjestämme myös leikkitreffejä ja sitten siellä on myös tämmöinen kouluikäisten tyttöjen ryhmä, joka saadaan nyt vihdoin jatkuvaksi. Eli yhteistyö on meille tosi tärkeää tässä hankkeessa. Ja tyttöjen ryhmä on sellainen, johon on selvästi ollut tarvetta Liipolan alueella. Ja siihen on ihanasti saatu yhteistyöhön seurakunta sekä Päijät-Hämeen hyvinvointialueen lähityöntekijä. Ja se on sellainen ryhmä, joka täyttyy kyllä hetkessä. Se on viikoittain kokoontuva ryhmä monitoimitalo Onnissa. Eli meillä on hyvää yhteistyötä koulun kanssa myös niin kuin tilojen käyttämisen suhteen. Ja viikoittain tapaamme siellä ryhmäläisiä ja teemme heille mieluisia asioita. Toki siinä on usein semmoinen kasvatuksellinenkin näkökulma, mutta tärkeintä on se, että se on heidän näköistä ja he saa itse vaikuttaa siihen toimintaan ja siitä muokataan sellainen, mitä he toivovat myös. No, yksi osa Yhteisö-Kärpäsen toimintaa on näiden tämmöisten vakkariryhmien lisäksi erilaiset tapahtumat. Eli järjestetään tapahtumia ja osallistutaan tempauksiin. Ja toki sitten, jos ajattelee tätä mun roolia tässä hankkeessa, niin yritän olla tosi herkkänä alueen ihmisten niille toiveille ja semmoisille pienille impulseille siitä, mitä he kaipaisivat. Ja monet semmoiset tempaukset, mihin ollaan osallistuttu, on lähtenyt nimenomaan meidän kävijöiden toiveesta. Että kerran yksi vanhempi sanoi, että nyt on tämmöinen ihana leivo iloa ikäihmisille tempaus, siskojen ja simojen tempaus, ja että voitaisiinko me olla mukana.
sanoin, että ilman muuta voidaan olla, että yhteisökärpäsen tila mahdollistaa sen, että siellä voidaan leipoa, ja sitten hankin kaikki tarvittavat tarpeet siihen. Sitten meillä sattuu olemaan myös opiskelijoita siihen aikaan, niin he hoitivat sitten lapsia ja mahdollisti sen, että vanhemmat saivat tulla sinne meidän tilaan leipomaan niitä leivonnaisia ikäihmisille ja pakata ne ja kirjoittaa tuoteselosteet ja muut. Ja sitten minä työntekijän ominaisuudessa sitten kuljetin ne palvelutaloon. Ja se oli jotenkin semmoinen itsellä semmoinen konkreettinen muistutus siitä, että kuinka tärkeää on, että saa tehdä sitä hyvää toisille. Ja se toki niin kuin on tässä koko ajan kulkee meidän toiminnassa mukana se ajatus siitä, että mahdollistamalla tai tekemällä hyvää muille, niin itsekin siitä saa hyvää. Ja toki yhteistyötapahtumia järjestetään yhdessä myös alueen toimijoiden kanssa. Tehdään paljon yhteistyötä tosiaan Salppurin seurakunnan kanssa ja koulun kanssa ja kirjaston kanssa ja muidenkin tahojen. Keväällä esimerkiksi oli aivan ihana yhteisvastuutapahtuma seurakunnan ja yhteisökärpäsen yhteinen tapahtuma. Oltiin siis siellä mukana ja se oli sattu hyvä sää, niin siellä oli ihan valtavat määrät ihmisiä ja meidän kävijöitä, yhteisökärpänen hankkeen kävijöitä, ryhmissä kävijöitä intoutui mukaan. He olivat valmistamassa keittoa siellä ja myymässä kioskissa ja kirpputoripöydillä myymässä tavaroita ja sillä tavalla, että semmoisia hyvän tekemisen paikkoja, osallistumisen paikkoja pyritään tarjoamaan niin kuin erilaisille ihmisille mahdollisimman paljon. No, yksi semmoinen projekti, mihin meidän kävijät lähti hyvin innolla mukaan, oli tämmöinen kaupunkiviljelyprojekti. Ja tosiaan meidän toimitilat on siis semmoisen pienen kerrostalon alakerrassa, joka on tai ilmeisesti entinen kirjasto. Ja sitten siinä pihassa on semmoista asfalttialuetta, aika urbaani ympäristö kuitenkin, vaikka Salppurin metsät siinä lähellä onkin. Mutta yksi meidän kävijä toivoi, että keväällä haluaisi kuulla tietoa siitä, että kuinka voisi kotona joko kerrostalossa, jos asuu vaikka niin parvekkeella viljellä tai hyötykasveja, tai jos asuu omakotitalossa, että saisi vähän lisää vinkkejä sinne tai jos ei ole vaikka parveketta ollenkaan, että mitä voisi vaikka keittiössä vähän kasvattaa ikkunalla. Ja sitten siitä intoutuneena vihdoin saimme kiinni henkilö, joka osasi meille tästä kertoa, Puutarha Martta. Järjestettiin semmoinen kaupunkiviljelyilta ja saatiin paljon tietoa siitä. Tämä oli tämmöinen, tietenkin kaikkia alueen asukkaita kutsuttiin mukaan sinne ja saatiin tietoa tästä kaupunkiviljelystä. Ja sen myötä sitten siellä toki siinä illan aikana sitten ihan tehtiin istutuspotteja ja mä olin hankkinut erilaisia kasvien siemeniä sinne. Ja sitten saatiin kasattua meidän pihalle lavakauluslaatikoista muutamat laatikot, eli kun oli esikasvatettu siellä yhteisökärpäsessä niitä kasveja ja ihmiset toki sai viedä niitä myös kotiinsa, niin sitten sen jälkeen, kun oli jo hyvä sää siihen, niin yhdessä tehtiin pohjat, tutkittiin, että mitä pitää laittaa sinne, että siitä tulee hyvä ja hankittiin mullat ja saatiin tosiaan lahjoituksena nämä lavakauluslaatikot ja niihin sitten muut tarpeet ja siellä luokalla niitä laitettiin kasvamaan ja koko kesän ajan niitä sitten seurattiin, että kuinka ne kasvaa ja esimerkiksi mun kesäloman aikana vähän mietiskelin, että mitähän tapahtuu, että kun niitä pitää kastella aika paljon, kun oli aika kuivaa silloin, niin heti löytyi monta ihmistä, ketkä sanoi, että ei, kyllä me voidaan tästä ohi mennessä kastella sitä, että mä asun tässä samassa talossa, että mä voin tulla kastelemaan ja se, että jotenkin semmoisia aktiivisen toimijuuden paikkoja kyllä löytyy ja sitten ihanasti on löytynyt niitä ihmisiä, ketkä haluaa siihen tarttua. Et toki monet meidän kävijät on myös, voisin ehkä sanoa, että haavoittuvassa asemassa olevia tai erilaisia tuen tarpeita on monilla, mutta se, että kaikki että meillä ei tavallaan ole hirveästi valmiita vapaaehtoistehtäviä, mihin voisi tulla, että tässä on nyt tämä ryhmä ja voit alkaa tätä ohjaamaan. On toki niitäkin, jos haluaa, mutta moni ei halua ottaa tai ehkä pysty ottaa semmoista suurta vastuuta, niin silloin ne pienemmät tehtävät on sopivia ja mielestäni ihan yhtä tärkeitä. Että ne kiinnittää siihen meidän toimintaan ja siihen tuo sitä merkityksellisyyden kokemusta.
Ja sitten meidän kaupunkiviljelyprojekti sillä tavalla jatkuu, että olemme myös valmistaneet lounasta siellä yhteisökärpäsessä ja mikä ihaninta, niin ollaan voitu hyödyntää niitä kasvilaatikoiden ihania tuotoksia meidän toiminnassa. Ja se oli jotenkin mieluisa kuulla se, että se ruoka on aika tärkeää ensimmäisen puhujan puheenvuorosta, ja sen kyllä huomaa, että se on jotenkin tärkeää, että aina sen jotenkin ainakin itse muistaa joka kerta mainita, että tervetuloa meillä on aina kahvia ja teetä tarjolla ja pientä puurtavaa. Ja se on myös helppo tapa madaltaa sitä kynnystä, että ei tarvi olla mitään yhteistä tehtävää tai varsinaista tekemistä välttämättä, vaan se, että voi tulla olemaan, ei tarvitse olla yksin. Ja sitten on ollut jotenkin hauska myös tässä ruokaan liittyen, että monet kävijät on sitten, ollaan puhuttu, että voitaisiin valmistaa vaikka lounasta siinä leikkitreffien aikana, että aika kätevästi menisi, kun lapset sais syötettyä ja itse sais syötyä lounaan, ja kun menee kotiin puolen päivän aikoihin, niin lapset pääsee nukkumaan ja itse sitten saa ehkä omaa aikaa, niin ollaan porukalla valmistettu lounasta, ja se on ollut kyllä tosi mieluisaa, ja sellainen ehdottomasti, mitä on toivottu semmoisiksi jatkuvammaksi asiaksi myös meillä. No, yhteisövapaaehtoisuus on oleellinen asia yhteisökärpäsessä. Eli meillä on näitä vakkariin pyöriviä ryhmiä, ihan hyvä määrä. Jokaiselle viikonpäivälle joku ryhmä löytyy tai joillekin pari, vähän vaihdellen riippuen päivästä, mutta niihin voi tulla mukaan toki tekemään mitä mihinkin ryhmään nyt liittyy. Eli meillä on yksi ryhmä, esimerkiksi on tämmöinen noppakortteliryhmä, jossa pelataan lautapelejä. Sen on pistänyt pystyyn vähän semmoisen nuorten aikuisten porukka, ja se on muotoutunut sellaiseksi aikuisten ryhmäksi. Toki sinne saa kaikki tulla mukaan, kaikille avoin tiistai-iltapäivisin, mutta se on selvästi tärkeää heille, ketkä siinä käy. Eli siinä on vapaaehtoinen, joka avaa ovet ja keittää kahvit ja sulkee ne ovet. Ja mahdollistaa hänelle itselleenkin myös paikan, missä tehdä sellaisia itselle mieluisia asioita. Eli tämmöisiä valmiita tehtäviäkin löytyy, mutta totta kai ne yleensä aina muokataan kävijän toiveiden mukaan, eli omien vahvuuksien ja mielenkiinnon kohteiden mukaan. Eli sitten pyritään löytämään mieluisaa tekemistä sieltä yhteisökärpäsen toiminnan sisältä. Toki paljon tehdään yhteistyötä myös esimerkiksi Diakonialaitoksen muiden hankkeiden kanssa. Ja se voi olla tämmöistä, meillä on esimerkiksi eräs nuori, joka käy välillä leipomassa mun kanssa yhdessä, että hän harjoittelee muiden aikuisten kanssa toimimista, niin me ollaan yhdessä leivottu sitten korttelikahvilan väelle. Ja se on ollut hänelle semmoista mieluisaa, hän tykkää leipomisesta ja käsillä tekemisestä, ja hän voi sillä ilahduttaa muita kävijöitä. On ollut ihana huomata, että on myös hyvin sitoutuneita vapaaehtoisia meillä. Meillä on oma-aikaryhmä, joka on yksinhuoltajan vanhemmille suunnattu ryhmä, ja he tulee torstai-ilta illan suussa oikeastaan siinä 5:30 aikaa ryhmä alkaa, ja meillä on Teemulan päiväkodin tilat käytössä, ja siellä on lastenhoito järjestetty sote-työpaja Storin nuorten toimista, ja se on ollut myös semmoinen hyvin merkityksellinen ja voimauttava ryhmä vanhemmille vertaistuellisesti ja sitten myös sen suhteen, että saa myös ehkä tukea ja apua siihen omaan tilanteeseensa. Niin eräs vapaaehtoinen on hyvin sitoutuneesti ollut lastenhoidossa ihan sen ryhmän alusta saakka. Että hän ei ole tällä hetkellä työelämässä itse, mutta se on ollut hänen hyvin merkittävä tehtävä. Ja lapsille on myös ollut hirveän arvokasta, että siellä on sama aikuinen, tuttu aikuinen, joka on aina paikalla. Meillä käy paljon vierailijoita myös yhteisökärpäsessä. Tehdään yhteistyötä monien eri tahojen kanssa, mutta paljon käy vierailijoita erityisesti meidän korttelikahvilassa, jossa on ikäihmisiä. He haluavat aina paljon tietoa kaikesta. Ja sitten kun en itse osaa vastata, niin sitten kutsutaan vierailijoita, että se on semmoista heille merkityksellistä, että sinne tulee joku ihminen kertomaan. Eli huomaa, että heidän on ehkä vaikea hakea sitä tietoa
he aina lukee, jos tieto löytyy verkosta, niin se on heille monesti vaikeammin saavutettavaa. Ja meillä on käynyt ravitsemusterapeutti kertomassa ikääntyvien ravitsemuksesta, ja on toivonut Lahden seudun liikenteen asiantuntijaa kertomaan linjauudistuksista ja Salpa-kierrolta uusista lajitteluohjeista. Ja sitten jotenkin itsekin kokenut sen kyllä tärkeäksi, että heti jos he jotain niin kuin toivoo, niin mielelläni yritän siihen vastata, jos vaan mahdollista, että sitä tietoa myös tulisi. Osallistuva budjetointi oli meille tärkeä asia myös, kun sitä tehtiin, ja meillä kävikin osallisuuskoordinaattori siitä kertomassa yhteisökärpäsessä, ja koen, että meidänkin kävijöistä osa saattaa ajatella, että se vaikuttaminen on jotenkin tosi kaukana heidän elinpiiristään, ja sitten me siellä infoa saatiin, tärkeää tietoa, ja sitten kaivettiin paperit ja sitten tietokoneet esille, ja kun joku sanoi, että en minä jaksa ruveta nyt täyttämään sinne, että mulla olisi kyllä semmoinen yksi ajatus, että mihin pitäisi laittaa kaide tänne asuinalueelle, ja sanoin, että ei kun nyt me tehdään se yhdessä, että mä voin olla vaikka kirjuri, ja jos haluat, niin voin kirjoittaa sen, mitä sä haluat sanoa, ja niin me toimittiin, ja paljon hyviä ideoita tulikin sieltä, ja jotenkin sellaista kokemusta siitä, että itsekin voi vaikuttaa omaakin kaupunkia koskeviin asioihin ja just sitä omaa asuinaluetta koskeviin myös. Kovasti olen kannustanut heitä myös, kun oli kumppanuuspöytiin hakemaan, ja kerroin, että erilaisia ihmisiä toivotaan ehdottomasti mukaan, että rohkeasti vaan, että sinne ei tarvi olla mitään semmoista tiettyä osaamista, vaan sitä oman elämän kokemusta ja osaamista, se on tärkeää. Kyllä ihmiset on kauhean kiinnostuneita, mitä omassa kaupungissa tapahtuu, omalla asuinalueella tapahtuu, mutta kynnys siihen sen aktiivisesti asian vaikuttamiseen saattaa olla aika korkea. Meidän tilalla on paljon myös niin kuin semmoista asukkaiden omatoimista käyttöä. Tavoite tietenkin on, että se olisi mahdollisimman paljon käytössä. Se soveltuu monenlaiseen toimintaan, ja viime itsenäisyyspäivän tienoilla oli hyvä jotenkin osoitus siitä, että se on tärkeää, että sellainen paikka on olemassa. Kun itsenäisyyspäivälle sattui osumaan tämä noppakortteli, meidän peliryhmän pelipäivä, ja sitten ryhmäläiset oli alkanut puhua edellisillä kerroilla, että pidetäänkö ryhmä silloin, ja sitten tämä ryhmänvetäjä sanoi, että joo, ilman muuta pidetään, että hän ainakin tulee, hänellä ei ole mitään erityistä ohjelmaa, hän ainakin tulee, ja sitten he rupesikin jo suunnittelemaan tarjoiluja sinne, että kuka leipoo mitä ja kuka tuo Suomen lipun ja kaikki mahdolliset semmoiset, mitä nyt tällaiseen itsenäisyyspäivän vastaanottoon liittyy. Eli pöytäliinat ja koristelut ja herkut ja yhdessäolo. Ja siellä oli monta ihmistä, mä sain ihania valokuvia siitä koristelusta pöydästä ja heidän niin kuin siitä yhteisestä illasta, että se oli tärkeä päivä monille, ketkä saattaa asua yksin ja kaipaavat yhteyttä toisiin, niin on erilaisia mahdollisuuksia viettää niitä tämmöisiä juhlapäiviäkin. Myös se omatoimisuus on ollut jotenkin ihana huomata, että leikkitreffit, mitkä järjestetään siis kerran viikossa, eli kesäisin, keväisin ja syksyisin ulkona, mutta talvella sitten meidän tiloissa. Niin se on ollut tärkeää kävijöille, ja kesällä kun tuli meilläkin kesätauko toiminnassa, omankin loman puolesta jo pakoltakin jonkunlainen tauko tulee, niin vanhemmat aktivoituivat siinä kohtaa sitten ehdottamaan pari vanhempaa, että hei, mehän voitaisiin pitää niitä leikkitreffejä nyt tässä kesällä. Ja sitten he rupesivat tosiaan, he valmisti lounaat jokaiselle kerralle, ja he suunnitteli, mitä he tekee, haluaa valmistaa, ja sitten hankittiin yhdessä ne tarpeet, ja he hoitivat niin kuin koko homman siellä. Se onkin tässä se koko ajan se tavoite, että sen avaimen saa hyvin helposti käyttöön, jos haluat jotain toimintaa järjestää, ja että kuljen rinnalla ja autan ne mahdollistaa, mutta se, että se rohkeus siihen kasvaisi, että se paikka ja tämä hanke ei ole niin kuin meitä työntekijöitä varten, vaan alueen asukkaita varten kaikin tavoin.
lasten synttäreitä on järjestetty jo useammat siellä ja tietyt ryhmät kokoontuu kanssa ihan säännöllisesti. Että se on ollut jotenkin tosi ilo huomata. Kyllä, yhteistyöstä olen maininnutkin jo aika paljon, mitä kaikkea yhteistyötä meillä on. Seurakunta, Salppurin seurakunnan kanssa ja Launen seurakunnan kanssa on tärkeää yhteistyötä. Päijät-Hämeen hyvinvointialueen kanssa perheohjaaja on mun työparina oma-aikaryhmässä ja leikkitreffeillä ja tosiaan lähityöntekijä on sitten Liipolan ryhmässä mukana. Ja tosiaan koulujen kanssa, kirjastojen kanssa tehdään yhteistyötä ja toki Teemulan päiväkodin kanssa, Diakonialaitoksen muiden hankkeiden ja muiden työmuotojen kanssa tehdään tosi paljon. Oppilaitosten kanssa ilman muuta. Meillä on toki opiskelijoitakin usein, mutta välillä saadaan ihan nauttia siitäkin, että opiskelijat on tullut pitää meille vaikka pikkujoulut oma-aikaryhmään, suunnitelleet ohjelman osana heidän opintojaan niin sinne meidän ryhmään. Ja vähän sitten lukuja, mitä olette nyt joutunut tuijottelemaan pelkästään tässä mun puhumisen aikana, mutta tosiaan yhteisövapaaehtoisia on tämän hankkeen aikana ollut vaihdellen tuossa 20 molemmin puolin, mutta koko ajan se on ollut toki kasvava määrä. Ja tapahtumia on järjestetty yhteensä 26 kappaletta. Se on sekin joka vuosi ilman muuta myös kasvanut, koska ihmiset myös ehkä herää siihen, mitä kaikkea me voidaan alkaa yhdessä tehdä. Ja vapaaehtoistunteja on ollut toisena hankevuonna noin 480 ja kolmantena vuonna se on ollut yli 600 tuntia, mitä vapaaehtoistunteja on meillä tehty, että merkittävä määrä. Uusia kävijöitä ohjautuu koko ajan meidän toimintoihin. Se on jännä, vaikka itse välillä ajattelen, että se mainostaminen on tosi haastavaa tällaisessakin, että vaikka se tekisi somen kautta tai kaupan seinällä laitettavia mainoksia ja näin, mutta sitten se puskaradio on myös tosi tärkeä ja toki yhteistyökumppanit myös. On ollut tosi mukava tänään kuulla kaikkien edellisten puhujien puheenvuoroja tai kuunnella, ja osallisuusindikaattori on myös Lahden Diakonialaitoksella käytössä, ja se on myös semmoinen, mitä meilläkin kävijät täyttää sillä tavoin. Me on vähän rajattu sitä, että meidän uudet yhteisövapaaehtoiset täyttää sen ja sitten täyttää oma-aikaryhmän uudet vanhemmat. Palautetta kysellään ilman muuta muutenkin sitten, mutta osallisuusindikaattorin avulla myös sitten saamme varmistettua, että mekin tavoitetaan sitä oikeaa kohderyhmää pistemäärien mukaan. Mutta joo, siinä ehkä tärkeimmät. Itse koen, että tässä on jotenkin suuri voimavara tässä hankkeessa se, että se on selkeästi paikallinen, koska on paljon ihmisiä, ketkä ei välttämättä lähde sen omasta asuinpiiristä kovinkaan kauas, ainakaan usein. Niin silloin se kynnys on aika matala, kun se on siinä lähellä se paikka, mihin tulee. Mutta edelleen mä huomaan, että se kynnys on monillekin vieläkin niin kuin aika korkea tulla uusiin toimintoihin. Että sen jotenkin esteettömyyden lisääminen ja sen sellainen, se on aina semmoinen, mitä itsekin miettii, että miten sitä lisää. Mutta siinä tärkeimmät omasta mielestäni ainakin, mutta jos on mielessä jotain, mitä haluatte kysyä, niin vielä ehditään. Kiitos Petra. Täältä saatiin chatin kautta palautetta, että yhteisökärpänen kuulostaa todella arjenläheiseltä toiminnalta. Haluaako joku paikalla olija kysyä Petralta jotain tai kommentoida? No mä kysyn vielä, että millä tavoin te nyt teette itse, miten te tavoitatte itse uusia, että miten te saitte käyntiin ja miten te tavoititte silloin aluksi ne ihmiset. Nyt kerroit, että tämmöinen puskaradio nyt jo toimii, kun olette toiminut hetken, mutta onko teillä ollut sitten jotain niin kuin erityistä, että miten te olette saanut, mikä on se tapa, millä saada ihmiset mukaan tämmöiseen? Hyvin tosiaan semmoiset ruohonjuuritasolta alun perin lähdetty sitä sanaa levittämään ja kyllä
kyllä se puskaradio on tietyllä tavalla siitä alusta saakka ollut semmoinen hyvin tärkeä. Et useinhan ihmiset tulee, varsinkin mitä vanhemmasta väestä on niin kuin kyse, niin he tulee sitten, kun joku kaveri suosittelee, että tuu säkin, että siellä on kivaa ohjelmaa ja siellä saa ilmaiset kahvit ja muuta. Et hyvin paljon sillä tavoin. Toki se on semmoinen kokoaikainen asia, mitä kyllähän se verkostoituminen itsellekin on niin kuin tosi tärkeää, jotta saa tietoa jaettua koko ajan siitä meidän toiminnasta. Tuleeko vielä muita kysymyksiä? Siellä. Kiitos. Lindeberg ja Annika ja Helsingin Diakonissa laitokselta. Siis ihan vauta on ollut tosi hieno seurata. Me ollaan myös tätä teidän yhteisökärpäsen alkutaivalta oltu katsomassa, kun olette laittanut. Ja oikeastaan mä itse niin ajattelen, että miten te olette onnistunut siinä, että kuulostaa siltä, että teillä on siellä alueen asukkaat myös ottanut sitä omistajuutta itselleen tästä, että se työntekijävetoisuus ja vaikka säätiöt ja järjestöt on matalan kynnyksen toimintaa aina perinteisesti tuottanut, niin se on ilmeisesti vähän vähentymään päin. Tulkitsinko oikein näistä, että sieltä löytyy sitä vapaaehtoisuutta aika paljon. Niin aina kiinnostaa sitten myös se, että minkälaisia havaintoja te olette tehnyt siinä, että mitkä on ehkä edesauttanut sitä, että se omistajuus on siirtynyt sinne alueen asukkaille itselleen. Ja kysymyksenä, toimisiko tällainen jollain muulla, vaikka Lahden alueella, vai liittyykö siihen tämä nimenomaan tällainen kotiseutu, kotialue, ihastus, rakkaus? Mä oon itse ollut Tampereella ja siellä Tesoman alueella on hyvin samankaltaisia havaintoja ja heillä on myös vahva omistajuus sieltä niihin omiin yhteisöllisiin toimintoihin, niin mielenkiinnolla ihan vaan, niin kuin, että onko jotain semmoisia tekijöitä tunnistettu. Kiitos. Kiitos. Koen, että ihmisillä on tosi suuri tarve sille rinnalla kulkijuudelle, että vaikka se olisi tavallaan niin kuin teoriassa ajatus täällä, että nyt täällä on tämmöinen paikka ja nyt pyörii tällaisia ryhmiä ja nyt työntekijä voi poistua, että jääkää te vetämään tätä hommaa, niin kuin oma kokemus on osoittanut sitä ainakin, että sitä rinnalla kulkemista ja sitä tukea ja kannustusta ja kiittämistä tarvitaan tosi paljon ja samalla lailla kuin muussakin vapaaehtoistoiminnassa. Että se on tosi tärkeää, että se on hyvin hienovarasta, miten siitä pystyy siirtymään taka-alalle. Että ihmiset tarvitsevat tosi paljon tukea. Ja mitä iäkkäämmistä ihmisistä on kyse, niin sitä enemmän he on mun mielestä niin kuin ohjaajavetoisia ja jotenkin tukeutuvat ohjaajana työntekijään paljon, vaikka kuinka yrittää itse luoda sitä ilmapiiriä, että tämä on kaikille tarkoitettu paikka ja kaikki saa toimia täällä omana itsenään. Ja itse ajattelen sitten siitä, että eri alueilla olisi tällaista toimintaa, niin selkeästi tila on tosi oleellinen asia. Että vaikka ajatellaan, että on monenlaista toimintaa, mihin ei tarvittaisi vaikka seiniä, mutta se, että on olemassa joku konkreettinen tila, mikä mahdollistaa erilaisen toiminnan, niin se on kyllä tosi tärkeää, koska se on tullut jo vastaan esimerkiksi siellä Liipolan alueella, että sielläkin on monitoimitalo Onni, missä pitäisi olla yhteisötiloja kuitenkin sillä ajatuksella, että millä se on rakennettu aikaisemmin tai aikoinaan, mutta se on taas niin täynnä oppilaita tällä hetkellä, että kaikki tilat on käytössä, joka sitten vähentää niin kuin meidän mahdollisuutta toimia siellä, vaikka yhteistyö on ollut ihan valtava hyvää. Että kyllä se tila on aika semmoinen keskeinen asia tässä toiminnassa ehdottomasti. Mutta meillä on käynyt hyvä onni, että on löytynyt paljon ihmisiä, ketkä on innostuneesti mukana. Mutta jotenkin on muistettava se, että ihmisten toimintakyky on niin tosi vaihteleva erilainen, että harvoin löytyy ihmisistä, ketkä on ehkä työelämän ulkopuolella, niin harvoin ehkä löytyy niin kuin 10 ihmistä, joka haluaa heti tulla vetämään ryhmää ja tekemään tätä ja että se on semmoista hienovaraista. Ja haluan jotenkin korostaa aina meidänkin vapaaehtoisille, että kaikki tehtävät on tärkeitä, että ei tarvitse olla semmoinen toimija, joka ottaa suuren vastuun, vaan se ei ole se niin kuin tavoite siinä, että se on se suurin meriitti. Kiitos. Kiitos. Seuraavaksi annetaan puheenvuoro Katariina Valkoselle, joka toimii kehittäjäasiakkaana ja kokemusasiantuntijana.
Ja taas ehtii nousta hetkeksi seisomaan ja vähän venytellä paikkoja. Sitä on niin kuin jokaisessa mukana ja tämä on niin hienoa, että on päässyt myös tänne puhumaan. Nyt on kuultu niin upeita puheenvuoroja tässä ja siitä, että miten sitä osallisuutta voidaan kehittää ja miten niitä palveluita voitaisiin niin kuin mukauttaa sen mukaan, että miten esimerkiksi kuntoutuja pystyy hyötymään niistä parhaansa mukaan. Mä oon ehkä sellainen esimerkkitapaus nyt tässä, tai vähän erikoinenkin esimerkkitapaus, että mulla on kaikki mennyt niin vähän paremmin kuin olen itse edes ikinä uskonut. Ja tässä siitä nyt sitten mun tarina. Mulla on monta lempinimeä tällä hetkellä. Mä käytän niitä vähän tilanteen mukaan ja siellä on minä keskiössä, sitten on kokemusasiantuntija, kehittäjä, asiakas ja myös vertaisohjaaja. Eli rakkaalla lapsella on monta nimeä ja mun tausta on lähtenyt siitä, että mä oon kärsinyt toistuvista rankoista, tosi rankoista masennuksista, jopa niin rankoista, että siellä on ollut itsemurha-ajatukset tosi keskiössä mun elämässä jossain vaiheessa. Mä oon siinä ohessa suorittanut myös mielenterveyspäihdehoitajan ammattitutkinnon 2015. Valmistuin sellaisessa tilanteessa, jossa elämäntilanne oli hyvin haastava. Mä olin oikeastaan menettänyt molemmat vanhemmat ja mulla oli 2 ihan pientä polvenkorkusta lasta siinä hoidettavana. Avioliitto rakoili jo siinä vaiheessa ja mä en edes itse muista, millä tavalla mä olen ne kiitettävät arvosanat siitä ammattitutkinnosta suorittanut. Sitten ammattikoulun jälkeen kävi niin, että mä suoraan hyppäsin työelämään ja en missään nimessä sinne omalle alalle, vaan mut revittiin suoraan vanhusten palveluun. Tykkäsin siitä duunista ihan hirveästi. Mulla on itsellä siitä omakohtaista kokemusta elämän varrella ja lähdin sinne kyllä ihan mielelläni. Mutta siinä kävi sitten sillä tavalla, että mun selkä kesti sitä hommaa vuoden. Sitten se hajosi siinä määrin, että se jouduttiin leikkaamaan 2 kertaa elokuussa 2017. Ei ole vieläkään kunnossa, niin kuin näette, niin kuljen tuolla kainalosauvalla taas vaihteeksi, eli siellä on pysyvä hermojuurivaurio ensimmäisestä leikkauksesta johtuen. Homma meni niin, että elämältä tippui pohja totaalisesti. Mä ajattelin, että no niin, tässähän tämä oli. En kuulu mihinkään, en kelpaa mihinkään, en pysty mihinkään. Eli mä en pystynyt siinä vaiheessa edes kävelemään. Eli tilanne oli se, että mä ajattelin, että no niin, ei ole enää mitään toivoa. Toivo on menetetty. Siinä kohdassa sattui olemaan onneksi tosi valpas kipuhoitaja mulla luona tuolla osastolla ja hän sitten laittoi mulle lähetteen Psykan Polille, jossa jatkettiin sitten mun pään korjaamista, koska pää hajosi. Siellä sitten toistuvasti masentuneiden ryhmää mut lykättiin ja siellä sitten tehtiin pieniä havaintoja ja löydettiin mulle sitten mielenterveysdiagnoosi. 2-suuntainen mielialahäiriö. Eihän mä ollut koskaan ajatellut, että on kauhean kivaa sitten, kun on kivaa. Ja niitä hetkiä hän oli, mutta eihän mä niitä koskaan tiedostanut. Ja kuka menee lääkärin vastaanotolle silloin, kun menee tosi hyvin? Mulla vaan meni vähän yli hyvin, että se oli niin kuin sellainen. Mutta sitten kun meni huonosti, niin meni tosi huonosti. Ja silloin usein iski sitten niin masentuneet oireet, että oli niitä itsetuhoisia ajatuksia. Mä siinä toivuin sitten sairaslomalla jonkin aikaa, aika pitkänkin tovin. Ja tavallaan vähän kohtalon johdatuksena pääsin sitten Miete ry:lle ohjaajaksi työkokeilun muodossa tuolla 2018 loppuvuodesta. Silloin ajattelin ensin, että mä en koskaan tule kertomaan kellekään, että mä oon päästä vielä. Että en todellakaan.
Mutta siellä sitten tuli sellaisia tilanteita eteen, että mulla oli vähän niin kuin pakko puhua, koska siellä jäsenet tajus. Koska me puhuttiin aiheista, mitkä oli heille hyvin tärkeitä ja arkaluontoisia, ja he kysyivät multa, että miten sä voit tietää tästä aiheesta näin paljon? Niin, että sattuu nyt olemaan vähän omakohtaisiakin kokemuksia. Ja sitten päädyin puhumaan ensimmäisen kerran avoimesti myös siellä työn johdolla. Sain yllättäen tosi positiivisen palautteen asiasta. Sen jälkeen hyppäsin asiakasraaditoimintaan, josta mut pongattiin hyvinvointialueelle kehittäjäasiakkaaksi tulevaisuuden sote-keskushankkeeseen. Se oli niin mielenkiintoinen urakka, minulla menisi koko loppuilta tähän, jos kertoisin, että mitä kaikkea siinä välillä on tapahtunut. Mä kerron tuosta kehittäjäasiakkuudesta vähän enemmän tuossa vähän ajan päästä, mutta se, että tavallaan kun on avoin asioille ja lähtee mukaan niin kuin rohkeasti, niin sitä löytää itsensä aika yllättävistä paikoista, vähän niin kuin täältäkin. Kokemusasiantuntijakoulutuksen kävin sitten Lahden klubitalojen järjestämänä. Mä valmistuin joulukuussa 2021 ihan viralliseksi kokemusasiantuntijaksi. Ja sitten mä rupesin vetämään myös vertaistukiryhmää Miete ry:llä. Ensin ajattelin, että no, aloitan sen vapaaehtoisena, mutta kun hankkeen turvin sitten, mä saan siitä myös palkan tällä hetkellä. Eli vedän siellä kaksisuuntaisille suunnattua niin kuin vertaistukiryhmää, jollaista ei ole aikaisemmin Päijät-Hämeessä koskaan ollut. Taustalla oli se, että kun mut sysättiin psykalta pois, niin ei hoitajat sanoi vaan, että pärjäile. Meidän akuutti, jos tulee jotain hätää. Vaan no ei ole ketään, kelle mä niin kuin avaudun ja kelle mä nyt kerron tästä asiasta. Niin nyt on. Meitä on siellä ihan mukava porukka. Joka toinen keskiviikko me siellä tavataan. Sitten minulla on kokemusasiantuntija vastaanotto, jonka olen itse pyörättänyt pilottina käyntiin nyt hankkeen turvin. Ja siitäkin kerron tuossa hetken päästä. Se alkoi nyt huhtikuussa 2023. Kehittäjäasiakas, en tiedä kuinka monelle on tuttu, koska mä törmäsin siihen silloin, kun mun työura alkoi. En ollut koskaan kuullutkaan, että semmoinen titteli on olemassa, eikä tavallaan olekaan. Kehittäjäasiakas ihan räätälöitiin hanketta varten. Mä oon siellä ammattilaisten, tuolla lukee hauskasti periskooppi, luotain, tulkki ja taajuusmuun, niin mä oon vähän kaikkea niitä. Mä oon sitä, että mä puhun sen asiakkaan äänenä siellä, että miten niitä palveluita kehitetään. Meitä on siellä 30 tiimiläistä ja kaikki on eri ammattikunnista, eli siellä on hammashoidosta sosiaalityöntekijään ja lääkäreitä ja kaikkea siltä väliltä. Ja me yhdessä niin kuin tehdään uusia innovaatioita sote-uudistuksen ja palvelujen parantamisen myötä. Ja siinä vaiheessa, kun he tarvitsevat jotain tukea tai apua siinä, että miten palveluita voidaan kehittää sen asiakkaan näkökulmasta, niin mua pyydetään mukaan. Usein mun avulla nousee niin kuin esiin sellaisia asioita, joita ne ammattilaiset ei tajua niin kuin katsoa. He katsoo sellaisen pienen luupin läpi niitä kehitettäviä palveluita, eikä he ajattele sitä, että sen asiakkaankin puolesta pitäisi vähän ajatella sitä juttua. Et siellä on hyvin se ammattilaisen rooli näkyy siinä, että usein ensimmäisiä kertoja itse asiassa, kun olin heidän tiimipalavereissaan mukana, niin enhän mä ymmärtänyt siellä sanaakaan. Mä olin aivan, että mistä te puhutte? Että termit oli aivan niin kuin mitä sattuu ja puhetyyli oli sellainen, että vähän kuin olisi mennyt latinalaisen, amerikkalaisen, niin kuin, että siellä puhutaan niin kuin ihan hebreaa, en ymmärrä kieltä. No pikkuhiljaa mä oon nyt sitten opetellut ja kuulemma olen tässä parin vuoden aikana oppinut niinkin hyvin, että mulle työpari sanoi, että sä puhut ihan selkeätä hanketta. Mutta se on hyvä palaute ja mä tykkään siitä että on otettu niin kuin osaksi porukkaa siellä. Mä en ole mukana siinä hanketoiminnan suunnittelussa tai siinä projektin suunnittelussa sitä koko vaihetta, vaan siinä osin, missä mulle on tarve. No tehtäviä, mihin mä oon kehittäjäasiakkaana joutunut tai päässyt tai on ihana olla mukana, niin on tällä hetkellä aika paljon. Siellä on paljon puheenvuoroja. Mä tykkään puhumisesta, niin kuin huomaatte, että tässä voi mennä aika vähän ylikin. Että
Mä oon siitä ollut kiitollinen, että näitä tilaisuuksia tulee niin kuin vähän sillä lailla puskista. Mä en ole itseäni hirveästi markkinoinut millään tavalla, mutta esimerkiksi THL:lle sitten tuonne yhtymällä on ollut puhumassa monessakin eri puheenvuorossa ja seminaarissa. Sekä myös aikuissosiaalityön päivillä Helsingissä puhuin näistä asioista, että miten meillä yhdistetään näitä palveluita. Edustustehtävät on mukana kuvioissa ja sitten mä olen asiakkaan äänenä kehittämistyössä siinä hanketyössä juurikin. Asiakasosallisuuskoordinaattorin työparina toimin aika tiiviisti meillä. Hän monesti ohjailee myös mun työkuvioita ja vähän himmailee sitä, että mitä mä teen, että mä teen yli oman jaksamisen. Tällä hetkellä tämä Mihin minä kuulun -ryhmä on siis se vertaistukiryhmä, joka on meillä bipolaarisille suunnattu ryhmä. Se on aivan avoin kaikille tarvitsijoille. Ja nyt sitten nämä kokemusasiantuntijavastaanotot on käynnistynyt. Tässä on kokemusasiantuntijavastaanotosta vähän tarkemmin. Se on siis huhtikuussa käynnistynyt ja meillä asiakkaat ohjautuu sinne sairaanhoitajien kautta. Mulla on mahdollista käydä 5 kertaa ja se on 45 minuuttia aina se. Me tehdään yhteistyötä sairaanhoitajien ja kaikkien muidenkin ammattilaisten kanssa. Ja asiakkaalle tämä on matalan kynnyksen palvelu. Asiakas pääsee sinne keskustelemaan ja aina keskustelut on hyvin luottamuksellisia, eli en puhu niistä niin kuin ulkopuolisille enkä edes niin kuin sairaanhoitajille. Vastaanotto siellä perustuu vertaisuuteen, ei ole missään nimessä hoidollinen, eli en puutu millään tavalla lääkityksiin enkä mihinkään hoitotoimenpiteisiin. Mulla on tavoitteena se, että siellä luodaan sitä toivoa niille asiakkaille. Annetaan uusia innovaatioita siihen, että miten niitä arjen asioita voidaan helpottaa, jos siellä on paljonkin haasteita. Ja sitten hyvinvointi- ja tukipalvelut on keskiössä ja myös kolmannen sektorin palveluita, joita olen itse paljon käyttänyt, niin ovat siinä tukena. Mulla on tapaamista varten aina tilat, eli Orimattilassa ja Hollolassa tällä hetkellä toimin. Hollolassa olen joka perjantai ja Orimattilassa joka toinen keskiviikko. En kirjaa näistä asiakkaista yhtään mitään. No mitä hyötyä? No asiakas tulee kuulluksi ja kohdatuksi. Kuulemisesta ja kohtaamisesta mä olen puhunut monessakin paikassa ja tykkään siitä. En nyt ala sitä tässä enempää avaamaan, mutta tiedän, että kuinka se on tärkeää kaikille meille. Se, että tulee kuulluksi ja kohdatuksi siinä tilanteessa, kun ollaan ammattilaisen kanssa vastakkain ja se asiakas tuntee itsensä hiukan pieneksi ja alistetuksi ja ehkä väsyneeksi ja kaikkea, niin kaikesta tärkeintä on se, että hän saa siitä vastaanotosta hyvän mielen ja hän tuntee tulleensa kuulluksi. Mulla kommunikaation kanssa ei ole ongelmia ja usein asiakaskin on huomannut siellä, että mun kanssa on tosi helppo jutella. Ja mä tykkään siitä, että mä saan siellä suoran palautteen. Mä olen saanut sitä palautetta tosi paljon ja mä olen siitä tosi kiitollinen. Se, että mä pystyn olemaan mukana myös lääkärin vastaanotoilla, eli asiakkaan ja ammattilaisen välisen vuorovaikutuksen helpottaminen on siellä se mun tehtävä. Mun ei tarvitse itse asiassa olla muuta kuin asiakkaan vieressä istumassa siellä lääkärin vastaanotolla, mikäli se asiakas sitä toivoo. On toivonut ja olen useissa vastaanottotapaamisissa ollut myös mukana. On matalan kynnyksen palvelu. Se on myöskin kaikille avoin, jotka sitä palvelua tarvitsee, eikä tarvitse olla mitään diagnoosia eikä sen isompaa ongelmaa. Riittää, että on esimerkiksi yksinäinen. Mä olen myös ammattilaisen tukena. Me paljon puhutaan sairaanhoitajien kanssa siellä, että miltä heissä tuntuu ja sitten se, että miltä musta tuntuu, niin se on vähän niin kuin puolin ja toisin vaihdetaan niitä ajatuksia siellä yhdessä. Sitten on tämä vaikutus palveluihin, niin se, että mä olen ammattilaisilta saanut paljon palautetta siitä, että
kehittäjäasiakastoiminnalla voidaan lisätä sitä ymmärrystä asiakkaan näkökulman huomioimisessa. Se, että asiakas pääsee siinä, saa äänensä kuuluviin ja kertoo, että mikä hänen mielestään siinä palvelussa mättää esimerkiksi. Yksi hyvä esimerkki on sellainen, että tehdään kaavake. Tehdään uusi hieno kyselylomake esimerkiksi jollekin asiakasryhmälle ja annetaan se asiakkaalle. Ja se asiakas sitten katsoo sitä ja sanoo, että en mä kyllä tajua tästä paperista yhtään mitään. Se on aika usein niin. No, mä yritän päästä aina vaikuttamaan siihen tietysti ennen kuin se paperi lähtee mihinkään. Eli mä suomennan sen paperin. Ja sitten me tehdään niitä muutoksia sen mukaan, että se olisi mahdollisimman asiakasystävällinen ja sillä tavalla ymmärrettävä. Asiakas tietää, mitä siinä lukee. Sitten on se ammattilaisterminologian suomentaminen asiakkaalle ymmärrettäväksi. Vähän viitaten tuohon lomakeasiaan, niin vähän samoista asioista puhutaan. Sitten mä kasvatan tietämystä toiminnan mahdollisuuksista ammattilaisille. Paljon olen joutunut tässä työssäni hakkaamaan päätä seinään, ihan suoraan sanotusti, koska alkuun olin vähän sellainen outo lintu tuolla saralla. Ei oikein ymmärretty, että mitä mun kuuluu tehdä, mitä multa uskaltaa edes kysyä, kun minähän olen mielenterveyskuntoutuja. Mitä jos me kysytään vääriä asioita väärässä paikassa? No ei ole vääriä asioita. Voi kysyä ihan rehellisesti mitä vaan. En mä mene rikki. Mä olen kuntoutunut siinä määrin ja olen oppinut niin kuin itseäni lukemaan, että en mä niin kuin ihan pienestä hätkähdä. Päinvastoin. Mä oon kokenut niin paljon asioita, että oikeastaan mikään ei pysty niin kuin tätä vuorta heilauttamaan. Ja se, että kysytään suoraan, niin se on ihan parasta. Se on myös parasta siellä vastaanotolla. Se, että menee lääkäri kysymään tai hoitaja kysymään siltä potilaalta, että onko sulla niin kuin kaikki hyvin. Ihan suoraan, vaikka tuntuu siltä, että ei ehkä kehtaa kysyä, kun se on oikeasti niin rikki, että se hajoaa siihen paikkaan. Se helpottaa, se saattaa jopa pelastaa jonkun elämän. Mä olen osana tuottamassa asiakkaille entistä toimivampia asiakasprosesseja. Hienosti sanottu. Helpommin sanottu kuin tehty, mutta koitan parhaani tällä saralla. Ja yksi näitä innovaatioita on juurikin tämä kokemusasiantuntija vastaanotto. Nyt mä olen ammattilaisten tukena ja apuna siinä suunnittelu- ja arviointityössä. Menikö mulla yli vai onko mä niin aikataulussa? Hyvä juttu, kerrankin näin. Annetaan tarpeeksi aikaa, niin ei tarvitse niin kuin juosta ja kiirehtiä. Mutta tällainen puheenvuoro, mielelläni otan vastaan kysymyksiä ja saa lähestyä ihan vaikka sähköpostilla, jos tuntuu siltä, että jää myöhemminkin jotain kysyttävää, niin sieltä löytyy mun sähköpostitiedot sitten. Kiitoksia. Kiitos Katariinalle, ja olisiko sitten kysymyksiä tai kommentteja? Tuolla ylhäällä. En mä näe. Ei osannut katsoa noin ylös. No moikka. Mä oon Rosa Raiponen. Mä toimin kanssa kokemusasiantuntijana tällä alueella. Katariinan tarinahan on aivan huikea ja vailla vertaistaan. Mä oon tuossa päässyt viime aikoina Katariinalle sanomaakin, että hän on kyllä niin meidän etujoukkoa kypärän päässä tekemässä tosi tärkeää työtä. Mä haluaisin tänään kysyä sellaista, kun puhutaan osallisuudesta. Mitä sä näkisit, mitä tällä alueella, Päijät-Hämeen alueella, tarvitsisi tapahtua, jotta just nämä innovaatiot, esimerkiksi tällaiset kokemusasiantuntijavastaanotot ja muutenkin tämä tämmöinen yhteistoiminta kokemusasiantuntijuuden merkeissä pääsisi kasvamaan ja kehittymään ja ehkä ulottumaan hiljalleen sieltä päihde- mielenterveyspuolelta myös vaikka tuonne somatiikan puolelle pikkuhiljaa, mistä itsekin tuun ja vielä siellä, kun ovia kolkuttelee esimerkiksi meidän harvinaissairaiden asioissa, että hei, että mekin jäädään aika ehkä yksinkin välillä näiden harvinaisten juttujen kanssa, että voitaisiko me ottaa oppia päihde- ja mielenterveyspuolelta, mutta mä uskon, että sä saat kertoa, että mitä oppia me voitaisiin ottaa, eli mitä pitäisi tapahtua, että etenisi tämä homma ja vakiintuisi nämä innovaatiot.
Kiitos hienosta kysymyksestä. Mä oon pohtinut tota samaa ihan itsekin ja se on valitettavaa, että tällä hetkellä Päijät-Hämeessä esimerkiksi ei ole kokemusasiantuntijoille koulutusta lainkaan. Eli Klubitalot ry on tämän toiminnan lopettanut. Ja tavallaan niin kuin kokemusasiantuntijuus on niin sanotusti aivan hajallaan ympäriinsä ja kaikki toimii vähän omalla sarallaan niin kuin siellä täällä, miten sattuu niitä hommia löytymään. Mä toivoisin, mielelläni näkisin tulevaisuudessa sellaisen yhtenäisen kokemusasiantuntijapankin, joka löytyisi täältä Päijät-Hämeen alueelta ja joku sitä organisoisi ja pyörittäisi niin kuin sillä tavalla, että siinä olisi jotain järkeä. Koska se, että myös harvinaissairaiden kokemusta tarvitaan monella saralla. Esimerkiksi voi sanoa, että Päijät-Hämeen keskussairaala on yksi semmoisia alueita, mihinkä ehdottomasti lähtisin niin kuin viemään tätä niin kuin tietoa. Ja sitten se, että saataisiin niin kuin, se olisi ehkä niin kuin aloitus siinä, että voitaisiin yhdessä kaikki kokemusasiantuntijat kerätä yhteen ja lyödä viisaat päämme yhteen siinä, että mitä me voidaan yhdessä tehdä. Mä luulen, että sieltä löytyisi niin kuin aika huikeita suunnitelmia ja ehkä vaikka se pyörittäjäkin tähän projektiin. Ihanaa. Mitäs muuta tulisi mieleen? Mun tuli mieleen, että puhuuko sä englantia? Että teetkö tätä samaa in English? Valitettavasti en, että sen verran on huono kielitaito, että sitten saattaisi tulla sellainen pieni tenkkapoo siinä, että valitettavasti. Joo. Mites muuten? Ihan rohkeasti kysyä ihan mistä vaan, mä en mene rikki. Mutta valaiseva puheenvuoro kyllä just näistä kaikista erilaisista tavoista olla kokemusasiantuntijana tai toimia. Joo, ja se on ollut tosi tärkeää itselle, että oikeasti se, kun täällä on puhuttu siitä osallisuuden merkityksestä, niin on tavallaan itse löytänyt sen paikkansa, vaikkakin niin kuin, tyyli on ollut sellainen, että mä en ole itse hakeutunut mihinkään, vaan mä olen vähän niin kuin vahingossa ajautunut tilanteisiin ja paikkoihin, mistä tulee aina poikii jotakin. Ja mä löydän itseni niin kuin uusista tilanteista. Ja se, että saa taas niin kuin itse kokea itsensä tarpeelliseksi, koska silloin kun se selkä hajosi ja se pää hajosi ja mä ajattelin tosissaan, että nyt tämä elämä on tässä. Ei mulla ole niin kuin paikkaa tässä yhteiskunnassa. Mutta nyt yllättäen mä huomaan olevani hyvinkin niin kuin keskiössä ja etulinjassa siinä, että mitä esimerkiksi kokemusasiantuntija ja mielenterveyskuntoutuja voi tehdä niin kuin niiden asioiden hyväksi ja myös muiden päijäthämäläisten hyväksi. Eli se, että kun mä teen kehitystyötä hankkeessa, niin mähän en ajattele siellä pelkästään itseäni, vaan mä ajattelen siellä kaikkia päijäthämäläisiä, sellaisia, jotka ei ehkä saa sitä ääntään kuuluviin. Joo, kiitos. Jos sun pitäisi nostaa yksi yksittäinen joku sun mielestä niin kuin paras onnistuminen tai vaikutus, minkä sä oot saanut aikaan, niin mikä se olisi? Oi kamala, nyt oli vaikea kysymys. No, tällä hetkellä mä siis omana lempilapsenani pidän tätä kokemusasiantuntija vastaanottoa, koska nyt mä oon päässyt sinne asiakaspintaan näiden asiakkaiden kanssa tekemään tätä omaa työtä, mistä mä itse tykkään ja rakastan ihan yli kaiken. Ja se, että se on niin kuin mun oma niin kuin idea ja pilotti siitä, että toki mä olin katsonut jo ennalta, että esimerkiksi Tampereella ja Helsingissä hyödynnetään paljon kokemusasiantuntijoita niin kuin vastaavanlaisissa tehtävissä, mutta Päijät-Hämeessä sitä ei ole koskaan käytetty. Ja se, että mä olen ajanut asian siellä hallinnossa niin kuin eteenpäin, niin mä oon siitä tosi tyytyväinen ja siitä on tykätty. Asiakkaat tykkää siitä ihan äärettömän paljon, että on paikka, missä puhua. Vieläkö löytyy kommenttia, kysymystä? Jos ei, niin sähköpostilla sai laittaa. Kyllä, joo. Perästä ja kiitos Katariinalle. Ja Sirkku etsii
Joo, nythän tässä kävi niin, että mä en muistanut laittaa sitä palautelinkkiä, mutta me laitetaan palautelinkki Teamsin kautta ja tuolla meidän kumppanuusverkosto.fi-sivun kautta ja lähetään myös kaikille, jotka on etukäteen ilmoittautunut, niin palautelinkki, niin mielellään kuullaan ja kehitetään ja tosiaan muistakaa sitten ensi vuonna samaan aikaan. Erinomaista ohjelmaa niin kuin tänäänkin. Kiitos. Kyllä, ja eikö kiitetä kaikkia puheenvuoron pitäjiä ja osallistujia ja järjestäviä tahoja ja järjestäjiä tästä iltapäivästä. Tämä on ollut tosi mielenkiintoinen. Kiitos kaikille. Ja vielä vähän etukäteen päätettiinkin. Nyt jäi aikaan. Menkää vielä järjestelmästoiminnan Markku. Hei, kiitos kaikille. Miten sä et voinut siis ei nyt? Ei, silloin oli niin hirveä Hermostutko? ei näkyy meille päällä. Siis minä laitan siellä. Mitä vaan? Jos sä haluat välittää sinne. Mä voin listata kaikki. On ollut tapaavat tuossa lukeen aikana. Kaikki päivät. Oli aika paljon. Mä olin ilma-aikaa. Mä en näyttänyt siltä, jos rahasti on ei mä ollut. Tiedä paljonko tulee. En mä joo, hyvä. Olla yhteyksissä vielä. Kiitos Tuula ja Emmi. Kiitos teille. Jätin äänestyökoneen kotiin sitten lähdöksen kanssa. Alun oli itse ajatellut. Kyllä. Ja kaikkien kanssa. Hienoa. Niin, kyllä. Kiitos kovasti. Kiitoksia. Myös siinä. Tuolla on niin kuin meilläkin tässä hyvinvointialueella
Vuoden aikana ei tarvitse pitää ääntä itsestään, niin mäkin on sellainen siirrys. Tai tämmöisten erikoisten luovuuksien kanssa, vaan mielenpuolella se oikeastaan vaihdettu aihe, että miten se parisuhteessa sitten ajattelee asioita ymmärtämään tai semmoisia niitä mielenterveyshaasteita osaavat punnitsemaan toista. Saa niin kuin tulla ikään, että ei voi koskea. Voisi tosi pahalta, jos ei se